Haasta Remo-sarja osa 9. Remo täällä ja vastassa Rotta D. Tossa statsit. Äijä on varmaan ykkösdivarissa jo. Todennäköisesti uskon näin. Ja jengistä löytyy. Kova on ykkösketju. Gaborik. Perus. Mason. Taas! Mikä siinä Masonissa on? No se on kyllä aika halpa joo. Riley oli 87, niin kuin Bosakki. Täällä on Jordan Stahl on 88. Ja se aika lailla siinä. Mentäes, pojaa. Sieltä tulee Jokets vastaan. Hartford, Wolfback ja Lethbridge Hurricanes. Kattokaa noin Gaborikin tehot. 52 maalia. Perus ykkösketju oikea, laita sniperi lefti. 94 nopeus. Perus. Ja se tulee sieltä. Tulee mun päälle. Bosak. Vastaa Datsuk. Aina mä hävin toi kalvi. Pojoing! Ei ihan. Olisiko tänne olla lisäliik? Miten se ei saanut sitä? Sitten se pääsee vaan sen. Oi. Miten toi näytti niin terävältä toi veti? Tolppaan menee rystyveivi. Avat! 1-0, 5 minuuttia pelattu tasa. Minä en tehnyt taaskaan mitään. En tehnyt oikeesti. Limppa kossaa vaan näin. Paistio. Mitä sä nyt vedät? Haloo. Tämä on ystävyyskamppailu. Kuulepas, Jaager Perskules. Öps, liian lähellä. Ei voi 2 metrin syöttä mennä 3 metriä pieleen. Kuka sanoi? Tietysti on paljon kysymys. Palkinto. No, voittaja saa keksiä lämärkyyttä. Meis. Selä, paklan, ei tullu jäähä. Hullut one touch digit, niin joo. Arge, ei mihinkään. Nyt sä saasin syötä sinne, oi että tuli lähellä. Haloo. Ensimmäisen järjen jälkeen nihkää 1-0. Hyvää puolustuspeliä pelannut kumpikin. Tätseis mulla on se hyökkäysalue aika, mutta puolustaa tiiviinä edessä. Puolustus tiiviinä edessä. No nyt pääsee aika helposti kyllä ohittamaan. Mitä, eikö se ollutkaan paitsi? Hupsista. Sinne se menee kuitenkin. 2-0. Peli ylittänyt puolen välin tässä vaiheessa. Seuraavaksi Cogliano. Ei onnistunut. No hömpsistäkin. Ja sitten on Bötker läpi. Onnistuu ottaa forehandin pois. Fatality. Miten mä ajoin ohi siitä? Sinne meni. Tolppa taas vaihtee. 5,3 sekuntia. Yritetään epätoivoinen tästä. Oh, se onnistuu. Se onnistuu muuten. Ui, 3-1 siitä. Ei oo onnistunut kyllä nytten tällä uudella jengillä toi juuri ikinä, koska... koska juuri nimenomaan leftejä joka puolella. Kai se sitten Bowmeister onnistuu jotenkin siitä. Tommoset tässä hyökkäysalajassa kyllä jyrää, mutta peli on kuitenkin suhteellisen tiukkaa vielä. Koska Zuccarellotus on... Ja Datsuk! Aavistetaan, että Datsu jyrätään, paitsi että se oli joku jakupomppu. Ja Zuccarello hullu pomppu tolpasta. Ja grr, et muuta karkuun pääse. Saleja +9 luistelu, kattokaa nyt tota lentoa tuolla. Et sä mulle noilla tuu. Pääsee vaan. Kolmas erä ehtinyt jo puoliväliin, nyt pidetään äijä pois näitä kavennusmaaleita. Okei. Kuka tää on tää 13? Tää on ihan hullu äijä. Tolppa taas. Tässä pelissä on muuten ollut harvinaisen paljon näitä tolppeja. Mä en nyt tietenkään valita. Kyllä nyt Johan tässä, mutta kuitenkin. Sinne meni taas. Pahaa paikkaa kavennusmaali, mä en nähny sitä. Ei, mä usko, että se tekee tosta. En mä pysty juuri ikinä tekee tommosesta paikasta. Se sit tekee, nyt se tietää mun aloitustaktiikatkin. Ihan täysin jyrää, mutta siitä suoraan. Hullu momentumi.
Ota se limppa. Kyräsin itteni ulos tilanteesta, limppa. Oi Jeesus. Tosta pitää ottaa kyllä pelikatko tai... Tommosessa paikassa 3 minuuttia jäljellä. Taas. Melkein. Tää on muuten vika minuutti. Kaikki yhdessä runkotetaan R1. Täydellinen syöttö. Sinne se meni. Sinne tuli tasoitus. Onpas kylläpäs mielenkiintoista. Nyt olisi niitä tolppia kaivattu tässä. Oh. Ei vaan mikään syöttö mene läpi. Siinäkö on ratkaisu? Oho. Jatkoaika tulee. Kasataan joukot. Ja rauhoitutaan. Oh. Ja jatkoille mennään. Toista kertaa. Sitten, oliko se nyt ensimmäisen? Ensimmäisen, joo. Tuplaten hyökkäysalue aika. Ei sit oo vastusta. Ei sit oo apua tällaisia ilmasta. Taas tolppaa! Älä jaksaa! Päh. Siis miettikää nytteen. Kai se tulos sitten ratkaisi. Niinpä niin. Pitää vaan. Sinne se sitten meni. No. Ois tolpista ollut kyllä apua. Menetin 3-1 johdon. Ei yhtään jäähyjä. Se, että mulla on paljon hyökkäysaleaikaa ja vähän vetoja, niin kertoo kyllä siitä, että en saanut paikkoja. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kupot tulee.